Hei ja tervetuloa seuraamaan Tartu tarinaan lukulähetystä. Mun nimi on Joonas Nättinen ja mä oon jääkiekkoilija, pelaan hyökkääjänä Vitjas Podolskissa. Ja tällä hetkellä kirjat näkyy mun elämässä aika isossa roolissa. Meillä on noin 1-vuotias muksu kotona, joka rakastaa sitä, että sille luetaan kirjoja. Ja yritetään sille lukea niitä vähintäänkin joka ilta ja päivisinkin aina niin paljon kuin se sitä haluaa. Vietämme parhaillaan isänpäiväviikkoa ja osana Kiedon meidät tarinaan -kampanjaa kannustamme erityisesti miehiä lukemaan lapsille. Haastammekin kaikki isät lukemaan lapsilleen isien omalla iltasatuviikolla. Luen sinulle nyt kirjan Hirvivaarin ihmeellinen löytö, jonka on kirjoittanut Mila Teräs ja kuvittanut Terese Bast. Mä en nyt tässä näytä kirjan kuvia tällä kertaa, mutta sä voit käydä vaikka lainaa kirjastosta ja selailla sitä itse. Voitaisiin aloittaa. Tämmöinen on kansi tässä. On selkeästi hirvivaari, joka lähtee ulkoilemaan. Ja. Mikä kumma se oikein oli? Hirvivaari nuuhki ja käänteli möykkyä, jonka se oli löytänyt metsän laidasta. Sulaneen lumen alta paljastui ihmeellisiä asioita. Möhkäle tuntui turpaa vasten karhealta ja samalla pehmeältä. Hirvivaari nosti möykyn sarviinsa. Se päätti lähteä kyselemään muilta, tiesivätkö ne, mikä möhkäle oli ja kenelle se kuului. Maalaistalon pihalla hirvivaaria tervehti lauma puutarhatonttuja. Ne mittailivat hirven löytöä. Ei siitä ole puutarhan komistukseksi, tontut tuhisivat. Ei se näytä ollenkaan meiltä. Ei se ole ainakaan aidan tältä puolelta kotoisin. Ei se kuulu meidän joukkoomme. Hirvivaari koikkelehti toivekkaasti eteenpäin. Tunnetteko te tätä möykkyä? Se esitteli pallukkaa metsässä leikkiville karhunpoikasille. Karhunpennut nakkelivat möhkälettä kokeeksi toisilleen. Ei se sovi leikkeihimme, ne pudistivat päätään. Ei se lennä riittävän lujaa. Ei siitä ole meille mitään hyötyä. Harakkamummo piti kuusen oksalla vanhan tavaran kauppaa. Se myi puodissaan haarukoita, taskukelloja, sormuksia ja paljon muuta. Kun hirvivaari saapui kuusen alle, harakkamummo oli juuri kiilottelemassa aarteita. Hirvi kysyi, tiesikö harakka, mikä sen sarvissa oleva möllykkä mahtoi olla. Harakkamummo katsoi möykkyä pitkin nokan vartaan ja raakaisi tyi. Jospa se on vanha karvalakki. Harakka epäili kuitenkin. Lintu kokeili hökötystä päähänsä, mutta kauhistui nähdessään itsensä peilistä. En ottaisi tuollaista rumilusta kauppaani myytäväksi, harakkamummo kohautteli hartian höyheniään. Kuka himphampun edes ostaisi? En minä sitä pois myisikään, totesi hirvivaari ja lähti jatkamaan matkaansa. Kaisa Kärpänen oli maalannut itsensä siivenkärkiään myöten tulipunaiseksi. Se oli hyönteisbändin solisti ja nyt se poseerasi Hiirenkorva-lehdistön reporterille ja kuvaajalle. Hirvivaarin mielestä Kaisa Kärpänen näytti filmaattiselta. Ei tuo möhkäle ole riittävän erikoinen. Kaisa Kärpänen surisi ja nurisi, kun hirvivaari esitteli sille löytönsä. Ei se erotu porukasta. Ei sillä taida olla edes mitään erikoiskykyä tai talenttia. Tuollaisia kovin arkisia möykkyjä on maailma täynnä. Sen sanottuaan Kärpänen pörähti matkoihinsa. Sillä oli kiire mennä pitämään hyönteisbändinsä kanssa rock-konserttia. Lammen rannalla hirvivaari pysähtyi juomaan. Sen rinnalle kahisi tuuli. Onko tämä möykky sinulle tuttu? Hirvi kysyi tuulelta varovaisesti. Onko tämä tuulenpesä? Ei tuulilla ole aikaa pesiä, tuuli huokaisi. Koko ajan pitää vain puhaltaa. Aina vain nopeammin ja nopeammin. Sitten tuuli lehahti tiehensä. Hirvivaari jatkoi matkansa. Sen pitkiä koipia alkoi jo painaa, joten se laskeutui niityllä lepäämään. Siinä maatessaan hirvivaari alkoi tuntea olonsa kumman rauhalliseksi.
Siitä tuntui siltä, kuin se olisi kantanut sarvissaan jotakin yhtä arvokasta kuin taivaalla valuva hunajainen aurinko. Hirvivaari nosti möykyn sorkkinsa ja painoi sen turpaansa vasten. Silloin se tunsi, että möhkäle hengitti. Möykyn sydän sykki. Möhkäle oli lämmin. Se todella oli joku. Oliko sillä mitään väliä, kuka möykky oli, hirvivaari pohti. Oikeastaan hirvelle riitti, että möhkäle oli juuri se, mikä se oli, möhkäle. Sinä olet ihana, hirvivaari tunnusti ujosti. Minä pidän sinusta, se jatkoi. Sinä olet minulle tärkeä. Kun hirvivaari oli lausunut nuo sanat, tapahtui jotakin. Pallukka liikahti. Sitten se varovasti ja vähän kerrassaan alkoi avautua. Hirvivaari näki, ettei möykky ollutkaan pelkkä möykky, vaan se oli siili. Siili hymyili hirvivaarille arasti ja hirvivaari hymyili siilille. Sitten siili ja hirvivaari nauroivat ilosta. Ne nauroivat niin kuin kevään ensimmäiset leskenlehdet. Kumpikin näki, että toisen silmät olivat hyvät ja kauniit. Ne olivat silmät, joissa oli rakkaus. Niinhän se taitaa olla. Mitähän hirvivaari ja siili seuraavaksi tekivät? Voit keksiä tarinaan jatkoa tai vaikka piirtää siitä kuvan. Löydät kirjoihin liittyvää tekemistä ja vinkkejä osoitteesta tartuttarinaan.fi. Muista myös kuunnella viikon muut lukulähetykset. Toivotan sulle hyvää lukuiloa ja hyvää isänpäivää.